Yleensä mä en puhu asioista, jotka on ajankohtaisia, ellei ne on tosi tärkeitä. Blogiin on jonkin verran kirjoitellut mielenkiintoista aiheesta, mutta tämä on ehkä semmoinen asia, mitä mä en voi ohittaa nyt. Eli siinä on niin kuin oikeushaaste. Eli Department of Fair Employment and Housing Kalifornian osavaltiosta on haastanut Activision Blizzardin oikeuteen aika monesta niin kuin asiasta. Nämä on 2 vuotta tätä tutkinut ja nyt päättivät niin kuin sitten viedä asian oikeuteen. Ja mä oon käynyt tämän dokumentin läpi, se on 30 sivua, aika synkkää luettavaa. Ja tosiaan niin kirjoitin siitä mun blogiin. Mä voisin käydä tässä näin läpi nyt nämä pääkohdat tästä blogista. Suomennukset on omia, tietysti en ole lainoppinut. En välttämättä käytä omia oikeita termejä, mutta voin muutaman asian sanoa. Myöskin pieni varoitus, nämä on aika kurjia juttuja. Eli mistä syytetään Activision Blizzardia on syrjinnästä sukupuolipalkka tehtävän ylennyksen palvelussuhteen käsittely ja niiden päättämisten suhteen. Sitten seksuaalisen häirinnän hyväksymisestä osana työkulttuuria. Ja firman epäonnistumista estämään häirintää, diskriminointia ja kostotoimia. Valitettavasti tämä on aika masentavan yleistä, eli on niin kuin muillakin isoilla pelitaloilla käynyt näin. Ja työntekijöiden on vähän vaikeaa ehkä puuttua siihen, koska he pelkäävät oman työnsä puolesta. Yleisesti voidaan ihan sosiologian kannalta todeta, että täysin käsittämättömiä tyhmiä asioita tapahtuu firmoissa. Et esimerkiksi Suomesta mä tämmöisen klassisen käsittämättömän niin kuin rituaalin poimin tuossa. Noin. Ja myöskin, niin kun, koska me ollaan ihmisiä, niin työntekijöitä saatetaan suosia. Eli niin kun jonkun kollegan epäasiallista käyttäytymistä saatetaan hyvinkin pitkään suosia, jos se on kaveri johtajan kanssa tai jotain näin edespäin. Ja kollegat on välillä myös tosi epäempaattisia, eli jos työntekijällä on ongelma, niin se niin kuin kaadetaan sen viaksi, vaikka niin kuin ehkä työjärjestelyllä pystyttäisiin hyvinkin helposti ratkaisemaan asia. Eli niin kuin aikuiset ihmiset saattaa ottaa tosi niin kuin rakentavia suunta- ja itsekkäitä asenteita niin kuin ongelmia kohtaan. Mä oon aika monta ikävää tapausta sekä seurakunnassa, että myöhemmällä uralla niin kuin tavannut. Kaikki siivousfirmasta lähtien on niin kuin johtajien kymmenyksiä olen nähnyt ja myöskin niin kuin muiden työntekijöiden väärin toimintaa. Mut niin Activision Blizzardista mä aion tässä käydä ainoastaan nämä tässä haasteessa mainitut asiat läpi. En hirveästi ota kaveattia muihin asioihin muuten kuin mitkä niin kuin liittyy tähän haasteeseen. Activision Blizzardin työntekijöistä 20% on naisia ja firman johto on eksklusiivisesti miespuolinen valkoihoinen. Sitten niiden omien tietojen mukaan vastaavissa tehtävissä olevat naiset saa vähemmän palkkaa. Eli jos on mies, saat samasta tästä tehtävästä tämän verran palkkaa, niin nainen saa tämän verran vähemmän. Ja tämä näkyy myös johtajatasolla, eli niin kuin Chief of Operations, teknologiajohtaja, niin niillä on selkeä ero. Eli mies saa 1 000 000, nainen saa 655 tonnia. Tosin tämä nainen sai 255 000 niin kuin samasta johtajatehtävästä edellisenä vuotena. Et ne on jonkin verran ehkä niin kuin parantanut näitä etuja johtajilla. Itse asiassa johtajien edut on ihan törkeät. Sitten niiden pääjohtaja sai 200 miljoonaa tuossa taannoin, mitä jopa sijoittajat yritti estää, että hetkinen, että missään nimessä pomo ei ole voinut 200 miljoonaa ansaita. Eli se on ihan törkeä. Samalla niin kuin, irtisanomisia on kuitenkin.
Ja niiden entinen johtaja Poppy Kotick hävisi 2010 oikeusjutun, eli oli häirinyt yksityissuihkukoneessa lentoemäntää, maksanut sille vähemmän palkkaa. Siitä niin kuin kohtuullinen korvaus annettiin, mutta sitten oikeus myöhemmin vielä totesi, että sun täytyy maksaa 900 000 puuttuvina palkkoina, mikä on sillä lailla, että joo. Mutta tämä eronnut johtaja sai aika lihavan eropaketin, eli 154 miljoonaa dollaria vähän päälle. Eli niin kuin, nämä on ihan käsittämättömiä nämä johtajien palkat. Mutta siihen ei puutu, tässä puhutaan siihen, että miten se palkkauksen eroavuudessa myös niin kuin näkyy niin kuin ylhäältä alas. Ja tämän haasteen jälkeen monet työntekijät on tässä viime päivinä tullut julki tukemaan syytöksiä. Ja tota noin niin kuin, joo, et joo, se on juuri tällaista. Jonkin verran on lakimieslatinaa, mutta aika selkeä dokumentti on kuitenkin, se on löydettävissä, jos haluatte lukea. Mutta että se käy aika tarkasti läpi, kertomatta nimiä, ainoastaan niin kuin yksi nimi mainitaan, koska hän on luultavasti saanut kyseisestä asiasta tuomio, niin sen saa mainita. Mutta muuten on niin kuin esimerkkinä tällainen henkilö. Mutta joo, syrjintä, sukupuoli, palkkatehtävän ynnä palvelussuhteen käsittelee päättämisten suhteen. Eli naiset saa huonompaa palkkaa, joutuu tekemään töitä, jotka ei kuulu työnkuvaan, ja ylennyksissä ne ohitetaan. Eli tämä oli niin kuin, tämä kyseinen niin oli ylennetty 3 vuoden kuluttua, mutta pari kuukautta sen jälkeen aloittanut miespuolinen kollega oli ylennetty vuoden kuluessa. Ja myöskin niin kuin tehtävien osalta niin syrjimistä tapahtuu, eli miespuoliset saa niin kuin siistimpiä tehtäviä, sellaisia, mitkä he veisi heidän uraa eteenpäin. Eli nyt kun puhutaan niin kuin syrjinnästä, niin se voi olla hyvin piilossa sillä lailla, että jollekin tyypille vaan annetaan huonompia, vähemmän mielekkäitä tehtäviä kuin toiselle. Ja se on työsyrjintää myös täällä Suomessa. Sitä ei saisi tapahtua. Eli niin kuin miespuoliset työntekijät saa parempia mahdollisuuksia tässä firmassa. Toisessa tapauksessa niin olennettiin ylennyksessä, vaikka se oli selkeästi parempi ja sillä oli 2 kertaa enemmän markkinointikampanjoita kuin johdettavana kuin miespuolisella kollegalla. Eli tässä on nyt markkinoinnista vastaava henkilö ollut kyseessä. Miespuolinen kollega kutsuttiin myös kuukausittain tai viikoittain keskustelemaan 2 varapääjohtajan kanssa. Arvaa, kuka sai ylennyksen. Tämä on hyvä veliverkosto, mutta tämä lakihaaste ei koske pelkästään hyvä veliverkostoa, vaan se on myös niin kuin huomattavasti karumpia juttuja. Aika monet on kokenut samanlaista kohtelua. Et eräässä tapauksessa niin kun oli jo ystävä johtajan kanssa tämä mies, niin se sai, niin kun, vaikka sillä ei ollut rahkeita siihen esimiestehtävään, niin sai sen paikan. Ja sitten se delegoi tehtävänsä naispuoliselle alaiselleen, pelatakseen Call of Dutyä työaikana. Ja tämä tästä tulee näkyviin, että nämä niin kuin aika paljon pelailee pelejä nämä miespuoliset työntekijät niin kuin työaikana. Eli siinä on, tämä on niin kuin vahvaa kaksinaismoralismia. Ylipäätään pelialalla se, että sä pelaat pelejä, niin pelikäyttäjässä odotetaan sulta. Mutta se, että saako sitä hirveästi tehdä työaikana, niin ei. Et tässä on nyt työmoraalistakin niin kuin todella pahasti niin kuin työpanaa pahasti moraali niin kuin rappiolla myöskin. Firman diskriminoi naistyöntekijöitä myös lastenhankinnan kannalta. Tämä ei välttämättä ole mitään yleistä. Suomessakin vähän katsotaan, että jos on nuori nainen, niin ei välttämättä saa työtä, koska se voi tehdä lapsia. Mutta kun on töissä, niin täällä on niin kuin perusteltu ylennyksiä sillä, että jos se ylennetään, niin se voi saada lapsia ja olla liikaa äiti. Mom too much oli tämä, muistaakseni suoraan se lausunto, miten se oli englanninkielisessä dokumentissa mainittu. Myöskin niin kuin naispuolisten työntekijän raskausaikana niitä on kohdeltu huonommin. Lääkärin suosituksia ei ole huomioitu. Heille on annettu negatiivista henkilöstöarviota äitiysvapaan aikana. Tällähän ei saisi toimia. Se, että joku on äitiysvapaalla, niin se ei ole hänen oma vikansa. Siitä ei saa rangaista. Naispuolisia työntekijöitä kritisoitiin, kun ne joutuu lähteen aikaisemmin hakemaan hakeakseen lapset päivähoidosta.
vaikka samalla miespuoliset työntekijät pelaa videopelejä. Aika vahva kaksinaismoralismi. Lisäksi imettäviä työntekijöitä häirittiin imetyshuoneesta, jotta niitä voitaisiin käyttää miesten kokouksiin. Tämä on ihan käsittämätöntä, koska niin kuin, nämä on nimenomaan varattu siihen tarkoitukseen. Sitten eriväriset naiset otettiin helpommin häirinnän kohteeksi. Tähän tarkoittaa siis, Kaliforniassa saattaa myös niin kuin, olla niin kuin, kiinalaisen ja japanilaista taustaa taistuisia, niin sen takia, niin kuin, mutta näitä kaikkia niin kuin, kohdeltiin huonosti. Eli amerikkalainen työntekijä, sillä meni 2 vuotta ennen kuin se vakinaistettiin, vaikka jälkeensä tullut miehet vakinaistettiin huomattavasti nopeammin. Sitä työtä kytättiin, ja niin kuin, vaikka miespuoliset kollegat pelastaisivat pelejä, niin hänen niin kuin, taukojaan kytättiin sitten, että näin edespäin. Työskentelyasentoa ja kaikkea muuta niin kuin kritisoitiin, vaikka miespuoliset työntekijät on retkottanut kokouksissa ihan miten sattuu. Myöskin niin kuin ei ole saanut pyytää apua. Ja kun nämä ei ole yksittäistapauksia, vaan nämä on 2 vuotta dokumentoinut tällaisia tilanteita, ja mä voin hyvin kuvitella, minkälaista tämä on, koska niin kuin, taas kerran niin kuin on tarpeeksi mielikuvitusta ja kokemusta myös tällaisista tilanteista. Että tämä tuntuu jatkuvasti siltä, että tämä on järjestelmällistä tässä firmassa. Valitukset HR-vastaaville reilusta työmahdollisuuksilla on kysyvät kuuroille korville ja yhtyvät tyhjiin lupauksiin. Eli siinä on myös ollut sitä, että HR on suojellut näitä henkilöitä, jotka on toiminut väärin. Ja vaikka asiasta on tehty monta tutkimusta ulkopuolisten firmojen toimesta, niin Activision Blizzard ei ole tehnyt mitään. Ja tämä on nyt syynä siihen niin kuin oikeushaasteeseen. Ne ei ole tehnyt tarpeeksi. Ne on vaan tyhjiä sanoja. Vähemmän palkkaa tarjottu tehtävästä ja luvattu ylentää, mutta sitten ei ole tapahtunut, joten niin kuin, niin. Sitten ehkä niin kuin karseinta luettavaa nämä seksuaalisesta häirinnästä, koska yksi ihminen on jo kuollut tämän takia. Eli niin kuin, tätä on jatkuvasti verrattu niin kuin tämmöiseen frat house-meininkiin, eli mä oon suomentanut sen lukion veljeskunnan kerhohuoneeksi. Fraternity house on, koska niin kuin on sukupuolittain jaottuneet opiskelijakunnat Jenkeissä, niin frat house on niin kuin lukiopoikien veljeskunta, kerho, tällainen näin. Miespuoliset työntekijät pilettivät, häiritsevät naispuolisia työntekijöitä seksuaalisesti ilman sanktioita. Esimerkiksi kerrotaan tämmöinen Cube Crawl, missä krapulaiset tyypit on niin kuin kontaneet naisten toimistokuntioiden ali, ilmeisesti siellä pääsee niiden ali, ja niin kuin häirineet naisia. Myöskin niin kuin miespuoliset työntekijät tulivat ylpeästi töihin krapulaisena, mikä on aika jännä juttu. Tietysti niin kuin GDC:n aikana ja näin edespäin saattaa olla firman pikkujoulujen jälkeen saattaa olla vähän hiljainen tunnelma. Mutta se, että tämä on niinku normi. Tämä alkaa olla jo siis, tämä on työmoraaliin liittyvä asia. Sitten pelataan videopeliä työaikana, kehuskellaan seksuaalisella saavutuksella, puhutaan avoimesti naisten ruumiista ja kerrotaan julkisesti raiskausvitsejä. Tämä ei missään määrin enää mene niinku, vaikka olisi kuinka juvenaali ja epäasiallinen lapsellinen kulttuuri, niin silti niin kuin tuossa ylitetään aika törkeästi nyt ne rajat, mikä on hyväksyttävää käytöstä myös siellä päin. Tämän kulttuurin seurauksena naiset joutuvat sietämään seksuaalista kommentoimia, lähentelyä, kourimista, ehdotettua koskeskelua ja muuta seksuaalisen häirinnän piirteitä. Eli työntekijä kertoi, että tuntematon miespuolinen työntekijä saattoi lähestyä hänen työpistettä ja kommentoida hänen rintojaan. Myös etenkin World of Warcraft-tiimissä, tässä on 2 tiimiä suoraan sanottu, Battle.net ja World of Warcraft, missä on tosi epätoivottua lähentelyä, kommentointia ja niin kuin taalentavaa kohtelua on ollut. Tämä on aika masentavaa luettavaa. Esimiehet ei ole puuttunut siitä ja niin kuin on lähtenyt jopa syyllistämään naisia. Firma ei ole myöskään puuttunut vanhempien työntekijöiden johtajien tekemään seksuaaliseen häirintään. Eli Alex Afrasiabi
entinen World of Warcraftin pääsuunnittelija sai avoimesti häiritä sanottavampia seurauksia. Tämä on mainittu nimellä, tämä tyyppi, tässä dokumentissa. Eli se on todennäköisesti saanut sitä tuomion, jonka takia se voidaan tämmöisessä oikeudenasiakirjassa mainita. Blitzkodin aikana hän lähenteli naispuolisia työntekijöitä kertoen haluavansa mennä heidän kanssaan naimisiin, yritti suudella kietoa kätensä heidän ympärilleen. Tämä tapahtui muiden miespuolisten työntekijöiden, myös esimiesten nähden, myös muuten pääjohtajan nähden, joiden piti puuttua ja erottaa hänet naispuolisista työntekijöistä. Tämä ei ole missään vaiheessa ollut millään tavalla piilossa. Kaikki on tiennyt tämän. Afrohapin toimistoa nimettiin Crosby Suit nimellä, väitetty raiskaa Bill Crosbyn mukaan. Sitten tässä on ihan käsittämätön kulttuuri tässä firmassa ollut. Hän kutsui naisia alentavilla nimillä firman tapahtumissa. Hänen käytöksensä oli Blizzardin johtajien tiedossa. J. Allen Brack, nykyinen johtaja, silloin varajohtaja, antoi vain suusanallisen varoituksen. Mutta hän sai pitää työpaikkansa, siitä ei sanonut mitään vakavaa. Ja hän pystyi itse lähtemään myöhemmin firmasta pois. Jatkanut sen varoituksen jälkeen niin tämmöisiä toimia. Traaginen esimerkki häirinnästä oli naispuolisen työntekijän itsemurha työmatkalla. Hänellä oli suhde miespuolisen työnjohtajan kanssa ja poliisi oli tutkinut tätä kuolemantapausta ja saanut selville, että mies oli tuonut mukanaan tälle työmatkalle anustapia liukasti voidetta. Siis tämä ei ole millään tavalla hauskaa. Toinen työntekijä todisti, että kuollut oli kärsinyt seksuaalista häirinnästä töissä ennen kuolemaansa. Uutisissa sanotaan, että sen juhlissa ennen tätä miespuoliset työntekijät olivat näytelleet siellä laston kuvaa. No, oikeuden dokumentissa sanotaan, että se on kuva ollut vaginasta. Et tässä on nyt ollut niin kuin aika raakaa seksuaalista nöyrytystä, kiusaamista, häirintää, ja se on johtanut ihmisen kuolemaan. Tämä on yksi syy, minkä takia nyt on oikeasti tämä Kalifornian osavaltio ottanut aika kovan linjan. Katsotaan muuten Blizzardin vastine tässä vähän myöhemmin. Sitten niin kuin kolmas epäonnistuminen estämään häirintää, diskriminointia ja kostotoimia. Tästähän ne on ollut tietoisia. Tutkijat on myös ilmoittanut niille. Mutta siellä on niin kuin, ei ole vaan pystytty haluttu puuttua. Enäs työntekijä valitti pääjohtaja Brackille ja aikaisin 2019 työntekijät lähtee tämän seksismin ja häirinnän takia. Se on tiedossa ollut. Tämän työntekijä totesi etenkin Battle.net-tiimin naiset joutuvat alentavien kommenttien kohteeksi työskentelyympäristön kuin Frat House. Eli se on kai ensimmäinen kerta, kun julkisesti on sanottu tai käytetty tuota termiä. Naiset, jotka eivät ole suuria pelaajia, great gamers tai ydinpelaajia, core gamers, eivätkä pitäneet juhlinnasta, kun et niin ulkopuolisina. Eli niin kuin tämmöinen jonkinlainen toksinen miespuolisten niin kuin nörttien kulttuuri on kyseessä. Naispuoliset työntekijät ovat valittaneet yrityksen henkilöstöhallinnolle syrjinnästä palkatehtävien suhteen, mutta niin kuin muutosta ei tapahtunut. Ja se on johtanut siihen, että HR aliarvostetaan tosi paljon. Ja firma on tästä tietoinen. Myöskin valituksia ei ole pidetty luottamuksellisina, vaan ne on lähtenyt, että tämä henkilö on valittanut, tämä ongelma on tämän henkilön ongelma. Mitä on ehdottomasti, niin kuin kaikki henkilöstöasiat pitäisi olla anonyymejä lähtökohtaisesti, siis sillä, joka uskaltaa tehdä valituksen, niin sen puolelle lähtee. Mutta niin kuin, joo, sitten jos HR on tämän henkilön, joka on toiminut väärin, niin sen kaveri, niin ei niille ole viety sitten tietoja, koska ne todennäköisesti suojelee hyvän veliverkoston tapaan niin kuin miehiä. Jatkuvasti niin kuin tässä on kaksi sukupuolta. Miehet, jotka häiritsee hyvän veliverkostoa käyttää hyväkseen, ja sitten naiset, jotka on tämän kohteen. Tämä on niin kuin hyvin, hyvin vahvasti sukupuolittunut. Loppupäätelmänä mä voisin todeta, että tää on aika karua luettavaa. Firmoissa voi tapahtua paljon niin kuin, mut siinä on tosi klassisia syrjinnän muotoja ja sitten niin kuin ihan käsittämätöntä seksuaalista häirintää, mitä on jostain syystä on hyväksytty. Mutta jos niin kuin firman entinen johtajakin on tuomittu seksuaalista häirinnästä,
niin kyllä mä niin kuin mallioppimiseen tässä myöskin. Että firman johto näyttää, mikä on oikein, mikä on toivottavaa käytöstä, ja sitten niin se lähtee valumaan alaspäin. Myöskin toi, että ylennetään vääriä henkilöitä väärin perustein johtotehtäviin, niin se ei millään tavalla paranna sitä laatua. Jos sä pistät väärän tyypin nepotismilla ylennät kaveris, niin se ei tarkoita sitä, että se millään tavalla osaa, on reilu johtaja tai osaa hoitaa sitä tehtävää. Vergelle tosiaan tämä Blizzard oli vastannut. Kuunnellaan. We value diversity and strive to foster a workplace that offers inclusivity for everyone. There is no place in our company or industry, or any industry, for sexual misconduct or harassment of any kind. Uh-huh. We take every allegation seriously and investigate all claims. Joo, in cases related to misconduct, action was taken to address the issue. The DFEH includes distorted, and in many cases false, descriptions of Blizzard's past. We have been extremely cooperative with the DFEH throughout their investigation, including providing them with extensive data and ample documentation, but they refused to inform us what issues they perceived. They were required by law to adequately investigate and to have good faith discussions with us to better understand and to resolve any claims or concerns before going to litigation, but they failed to do so. Instead, they rushed to file an inaccurate complaint, as we will demonstrate in court. Aika epäilen. We are sickened by the reprehensible conduct of the DFEH to drag into the complaint the tragic suicide of an employee whose passing has no bearing whatsoever on this case and with no regard for her grieving family. While we find this behavior pelata. To be disgraceful and unprofessional, it is unfortunately an example of how they have conducted themselves throughout the course of their investigation. Uh-huh. It is this type of irresponsible behavior from unaccountable state bureaucrats that are driving many of the state's best businesses out of California. Okay, eli nyt talouskortti yritetään pelata. The picture the DFEH paints is not the Blizzard workplace of today. Uh-huh. Over the past several years and continuing since the initial investigation started, we've made significant changes to address company culture and reflect more diversity within our leadership teams. We've amplified internal programs and channels for employees to report violations, including the ASP list, with a confidential integrity hotline, and introduced an employee relations team dedicated to investigating employee concerns. We have strengthened our commitment to diversity, equity and inclusion and combined our employee networks at a global level to provide additional support. Employees must also undergo regular anti-harassment training and have done so for many years. Joo. Tämä jatkuu vielä, mutta siis voin sanoa, että firman kulttuuriongelmat ei muutu nopeasti. Et jos se on vielä niin kuin viime aikoina tullut tämmöisiä näin, niin tämä ei toimi liian vähän yritysten suhteen, etenkin. We put tremendous effort in creating fair and rewarding compensation packages and policies that reflect our culture and business, and we strive to pay all employees fairly for equal or substantially similar work. Mistä me tiedetään, we take totta. A variety of proactive steps to ensure that pay is driven by non-discriminatory factors. Mikä ei myöskään ole totta. For example, we reward and compensate employees based on their performance, and we conduct extensive anti-discrimination trainings including for those who are part of the compensation process. We are confident in our ability to demonstrate our practices as an equal opportunity employer that fosters a supportive, diverse, and inclusive workplace for our people, and we are committed to continuing this effort in the years to come. It is a shame that the DFEH did not want to engage with us on what they thought they were seeing in their investigation. Joo. Eli kielletään ongelma. Itse asiassa toi näiden johtajan sähköpostityöntekijöille, mikä on vuotanut, niin voidaan tämäkin kuunnella. Mutta vähän niin kuin samanlaista, että tosiaan niin kuin kielletään ongelman olemassaolo. Ja en usko, että nämä pystyy millään tavalla puolustamaan omaa kantaansa oikeudessa. Jos niillä on 2 vuotta valtavan määrän ihmisiä niin kuin tarinoita, selkeät todisteet palkkasyrjinnästä muusta, niin tämä on, nämä on aika lirissä nyt tämän kanssa.
Hello Blizzard, I personally have a lot of emotions coming out of yesterday, and I know you do, too. The allegations and the hurt of current and former employees are extremely troubling. I know many of you would like to receive more clarity. While I can't comment on the specifics of the case as it's an open investigation, what I can say is that the behavior detailed in the allegations is completely unacceptable. It goes with saying, it is completely unacceptable for anyone in the company to face discrimination or harassment. It goes with saying that everyone should feel safe working here, whether we are on campus, at BlizzCon, or working from home. It goes with saying, it takes courage to come forward, and all claims brought to the company are investigated by internal and, when needed, external investigators. Siis tämähän on mielenkiintoista, että Blizzard on itse hiljentänyt niin e-sport-kisoissa niin kuin, voittajan, eli tämä Blitzkriegin tilanne, missä se sanoi, että vapauttakaa Hongkong, niin no, Blizzard bännässä sen. Myöskin on niinku bännätty ihmisiä mielipiteiden takia. Tämä, että niinku kaikilla mielipiteillä on paikkansa ja se vaan ei yksinkertaisesti pidä paikkansa. Taaskin tässä työnnetään, niinku, vähätellään ongelmaa, työnnetään se sivuun, kielletään sen olemassaolo. Tämä ei ole millään tavalla hyvältä kuulosta tällä hetkellä. We take these claims very seriously. Claims can be made without... A fear of retaliation, and many times, I attend to them personally, along with our other leaders. Stepping back, when I talked with Bobby Kotick, CEO of Activision Blizzard, joka on tuomittu niin kuin seksuaalista häirinnästä, joo, jatkakaa. About taking this job, one of the first things I mentioned was a revered saint of the Brack household, Gloria Steinem. Miten tämä nyt liittyy asiaan? Growing up, the value of women as equals, understanding the work that had been done for equal treatment, and the fact that there was still much to do, were common themes. This is just one... This is bullshit. Siis, tämä millään tavalla pitää paikkaansa. Sun firma ei kunnioita naisia, ei anna heille samaa palkkaa samasta työstä, ei anna samoja etenemismahdollisuuksia. Tämä ei vaan yksinkertaisesti pidä paikkaansa. Tämä on sumutusta. Of the reasons why the fight for equality is incredibly important to me. People with different backgrounds, views, and experiences are essential for Blizzard, our teams, and our player community. I disdain bro culture and have spent my career fighting against it. Mutta toisaalta niin kun ei voida osoittaa, että esimiehet on tehnyt mitään asialla. Jos niin kun häiriköivä kreatiivinen leaderi ei saa potkuja, tai mitään muutakaan selkeästi. Siis pelkästään kova puhe ei riitä. Se ei ole niin kuin sellainen, että mikä niin kuin oikeus tulee katsomaan, että tämä on riittävää. Se ei ole ollut riittävää myöskään. Joten sä et ole tehnyt sun vastuuta firman johtajana. Iterating on our culture with the same intensity that we bring to our games is imperative, with our values acting as our North Star. This is some of the most important work we do, both as professionals and human beings. Mm-hmm. A company is more than a legal construct that exists as a piece of paper in a filing cabinet in Delaware. The people that work at the company make it what it is through their actions and creations. Each of us plays a role in maintaining a place of safety for one other. And it is also up to each of us to continue to craft the Blizzard we want, and commit to doing our part in keeping Blizzard great, but always aspiring for more. Siis tää nyt tuntuu siltä, että siis ne ongelmat yritetään yksilöidä yksittäisten henkilöiden ongelmaksi, jonka jälkeen firma voi heittää muutaman työntekijän menemään ja väittää, että ongelma on hoidettu. Jos siinä on työpaikan kulttuurissa ongelma, niin jokaisella on velvollisuus sen muuttamisessa, mutta se täytyy myöntää, että meillä on ongelma ja meidän ja tehdä se konkreettinen ohjelma, miten se muutetaan. Tämä on ihan pelkkää niin kuin pötypuhetta, että niin kuin pienillä vähän silittämällä päätä niin asiat ratkeaa. The leadership team and I will be meeting with many of you to answer questions and discuss how we can move forward. No varmasti. In the meantime, I want you to know that you can talk to any manager, any HR partner, any member of the legal team, or to anyone on the executive team, including KJ.
If you feel more comfortable talking to someone outside of Blizzard, or prefer to be anonymous, you can contact the Way2Play Integrity Line. I feel angry, sad, and a host of other emotions, but I also feel grateful to work alongside a set of leaders and thousands of employees who join me in their commitment to continuous improvement. Thank you, Blizzard. Jab. Ei tää nyt ole oikein niinku sellainen vastaus, mikä yhtään tyydyttää kenenkään, ja tän pääjohtajan ero on nyt vaadittu, koska siis se päästään tällaista tapahtumaa. Firmassa on selkeitä valtavia ongelmia kulttuurin kanssa, jos siellä saa tulla krapulassa töihin, pelata videopelejä, ja niin kuin muutkin on huomannut, tämä tulee vaikuttamaan itse tuotteen laatuun, jos oikeasti niin kuin työntekijät on ihan patalaiskoja, tai sitten ne häiritsee, tai työn tekemisessä bilettäminen on tärkeämpää kuin itse työn tekeminen, tai se, että niin kuin pätevä henkilö pääsee niin kuin tehtävään. Tällä voi selittää aika monta valintaa, mitä niin kuin pelien suhteen on tehty. Et niin kuin, ei näytä hyvältä kyllä. Ja tämä on aika karua luettavaa tosiaan, niin kuin, tämä häirintä pelkästään. Ja niin kuin monet tota noin, niin kuin, jotka on kokenut näitä näin, niin häirintää, niin se on ehkä surullista, että niin monet pelialalla työskennelleet naiset on sillä tavalla, että joo, tämä on ihan normaalia. Että niin kuin ei ole millään tavalla yllättynyt, että ihmisten pitäisikin niin kuin Fasessa totesin, niin suhtautua järkytyksellä, ja tämä ei ole millään tavalla oikein, ja myöskin niin kuin se, että niin kuin toimiiko poikotointi, ei välttämättä, mutta se on vahva viesti, tämä ei ole ok, teidän on muutettava teidän yrityskulttuuria. Uhkailemalla sille, että muutetaan pois osavaltiosta, niin se on tosi pieni juttu. Pelialan firmat on myös niin kuin valtion lain ja määräysten alaisena, niin kuin muutkin firmat. Et vaikka niin kuin on mahdollisuus siihen, että voi jotain perseilyä tapahtua, niin kuin vaikka jossain säätiöissä esimerkiksi, niin siitä lopulta päädytään leivättömän pöydän eteen, ja silloin jokainen on vastuussa omista toimista. Näin. Tangentti suomalaiseen pelialaan. En usko, että ihan tällaisena voisi tapahtua, mutta silti, jos jatkuvasti värvätään nuoria työntekijöitä, ja eikä värvätä vanhempia työntekijöitä pelialan firmaan, niin tämmöistä lapsellista käyttäytymistä voi tapahtua, jos se jatkuvasti se kulttuuri on niin kuin immatuuri. Näin edespäin. Niin se, minkälaisia työntekijöitä sä palkkaat, minkälaisia asenteita, ottaako ne muut työntekijät mukaan, näin edespäin. Mutta se on johtajan vastuulla aina, esimiehen vastuulla aina saada toimimaan, ja se, että kaikilla on yhtäläiset niin kuin oikeudet. Ja siitä on lait ja määräykset olemassa jopa Jenkeissä. Niin kuin sanottiin, asiat on tosi huonosti, jos amerikkalainen työsuojelu puuttuu asiaan. Että tällaisia ajatuksia. Ei mitään niin kuin viisasten kiveä mulla ole tarjota tän enempää. Tämä on tosi kurja tapaus. Ja ymmärrän ihmiset, jotka niin kuin on tosi negatiivisia tämän firman suuntaan. Itse myös niin kuin heräsin siihen, että hei, mullahan on WoWin subscriptioni. Taidan sen perua. Koska ei tässä ole niin kuin mitään järkeä tämmöisessä toiminnassa. Moro. Räntti loppu. Seuraavaksi mä alan Mass Effect Andromedaa pelata. Joudun poikkasemaan tämän lähetyksen. Yritän ladata samalla tämän tuonne YouTubeen. Ja niin kuin jotain vähän positiivisempaa. Mutta tosiaan niin tässä menee hetki. Valitettavasti ei ole tämän mukavampaa uutista nyt tällä kertaa tarjota.
Thank you.